Nice surfing, bro. Green cheater. Kirjoittaa viidelle eri kielen. Oho! Niin. Oh god! Oot sä vittu oikeesti noin botti? Missä on api? Kato S. Nice, nice. Go, go, go. Nice. He will shoot you. Dagger, one HP. Nice. My turret took a risk on. Baby. Sorry, my friend. Ei vittu nää botteja. Ja ei kerro nyt.